yoksa. Mä otan tän ja menen laamalla instan. Voi. Eikö se saa? Ei meekään. Jäi. Rasit. Vissiin pois. Joo, mä hakasin laama. Jäi. Nois. Täällä mä oon seuraa yks. Tulee täs. Mulla on yks. Mä oon ihan ykkönen. Mä oon vittu tää vampara S. No on tätä pattelee. Yks on ilmas. Ai joo, sä tappi siitä. Jäi ilma, oh my god. Siinä on kaksi joo. Hyi mun ai, minä itteks te? Toinen oli semmonen pinkki muija skinin. Joo, ykkä. Mä juoksee täällä. Jos saa 30 tappaa, niin donaan niin 50 euroa arskalle. Ok, diito. Appreciate, bro. Muistakaa, että sä pistää koodi arska, joten sopii, että sä arvostaa erittäin paljon, jos kävisi sitä heittämässä. Tukee ihan jos tarpeeksi moni sitä käyttää. Ulos. Ihan ykkö. Mitä mulla meni? Mulla meni näyttö kiinni. Jäi. Mulla meni näyttö mustaksi yhtäkkiä. Oh. Joo, mitä helvetti, meni triple dinkit sen jatkaa. Jäi. Ykkönen se on vähän yhtä. Jäi. Nois. Viimeisesti sipoma, nyt siitä ne saa se jilt. Sain sen setit. Hei, seitillä tulee täältä, tänne menee buuttaa vissi. Joo, meni buuttaa, antaa buuttaa, antaa buuttaa, älkää menkö, älkää menkö lähelle. Antaa buuttaa, antaa buuttaa, antaa buuttaa. Joku muu rupes ampuu sitä. Ei alkaa, älkää, älkää ampuko tähän. Täällä on uusia. Ehkä 40 pieni. Siis kun täällä puskaan pääsee piiloon, jäi. Kasakari jässä pistoli jäpällä. Ei mä tälle. Kaverilla oli fantasia siellä. Puuttis pidukas. Mikä on tuolla vielä menevä? Ei mitään. Vouch. 150. Nois. Meni uudelleen pädi. En mä jaksa näin seitit on niin persistä, kun ei yllä aina. Pädäs. 15. No näh, kakee vaan noin uudet jät. Pelataan kolme falli. Ah, mä voin rakentaa tätä mitään. Ai p***. Tii tossa kävi. Toivon rakentaa. Iso puute et se etä. Mä voin trio. Ne hiilaa tossa vieressä. Tulee selkää. 158.
Ai vittu, sä oot hyvä nipä. Hyi saatana. Täs päällä. Tällä ne. Me saa tästä kaks ilmasta fragia. Nois. Nice. Täällä, oiskohan tää lähin puutkeelta? Mitä mulla ei ammo missään, näetkö? Nice, nipä sä saat vielä se toisenkin. Paljon meillä on killeä? 4. Mulla on 4-9, eli se on tekee 13. Anna, paljon sulla on nive? 13. Okei, okay. No, meillä on 26 tappaa. Mä oon tässä. 150! Jäi. Nice. Mä taas lootit saman tien. 200! Nice. No, uutta vuutta! Mut se, ne ei oo alueella, me voidaan vaan venaa, että tulee tosta. Joo, älkää te tulko, mä voin käydä fiittaa täällä nopeen vaan. Mä elin välillä uusia vihuja. Joo, mä menen nipeen perään. Sä pystyn taas. Joo, ihan jäi. Nois. Ne on tulossa alueelle nyt pädille. Tää tos systeemistä. Otti mynkkärin tästä. Minkä tyyppinen jätkä? Tuu kattoo niitä. Mä saan ne varmaan. Täällä. Jäi. Tää lussa on ihan järkyttävä fightti. Ottakaa ne, mua pusketaan jätkät. Tarvi. Mä tarvin apua. Mä pärjäsin jätkät teihin. Uusi tiimi tulee niin perään sitten. Ehkä. Akara, varo selkä. Joo. Hittasin 40 000. Mä crackasin toi tähän. 50. Ykkö, toi on ykkö, se on hyvä. Rataan tulee pora 6. Tuolla on viimeinen. Pulksi. Tehä paljon pädi. Joo, mulla on viimeinen. Nice. Yksi on ihan ykkönen. Mä tuu. Mulla on koko tiimi mun päällä. Silloin äsken hetki, please. Joo, mä silloin kyllä. Joo, ihan ykkö. Nois. 18. Meni alas, tos. Ihan alalla, ihan lokkarissa. Maks, jäi. Jou, tässä on niinku. Mä oon pakuus ollu vuosi. 2 vanhalla PG:llä vai tuolla talolla? Tuolla talolla. Joo. Mä oon käytännössä fokus, Käytännössä. Satane! Full piece! Missä kaikki on? Jäi! Katsa jäätä fokus. Satane! Yksi, nois. Pelastin sit just. Mulla on meidän pakko. Alkataan trio vetriu. Paljon meillä on killeä nyt? Mulla on 23. Tuo. Miettikää, että ne tapettiin just melkein puol loppia. Niin tapettiin. Ne on sairasta. Tää on ihan hullu video. Sä saat ihan hullun titlenkin. Niin saankin. Tapettiin puolet areenan loppista. Tollanen. Yks tommonen. Ja video. Ja videolla. Tässä. Tapetaan nyt nää ensin, please. Satane. Maksi saa jo, käytännössä. 150. Vika. Niin vika meni. Mä edit korsa. Mulla on. Mä edit korsa, akara, please. Joo, aina mennään vaan. Missä? Tuolla. Chatti. 40. Paljon meillä on, Tuli joku 46 pommi. 40. Niin, täpäkö sattu. Näet päin. 46 tappaa vittu. Paljon meillä oli ihan legit. Mistä mä näen se teidän määrä? 42. 47. Paina mappi, Jerska. Paina mappi. Ne näkyy. Meillä oli 47. Okei. Oli 25 tappaa. Chatti. Okei. Okay. Ei, meillä oli 47. 47 tappaa. 47 Jörgeni.
Jos sä tuu Sveitsin kanavalle, muistakaa tilata mun YouTube-kanava ja muistakaa laittaa koodi Arska item shoppiin ja arvostaa se suuresti, se on yksi ilmainen tapa supporttaa meitsiä, niin juo ei siinä muuta.